No niin, moro ja tervetuloa Pankintokaapi jaksoon. Nää kuvat vaan eri järjestyksessä kuin nää julkaistaan, niin mä en muista enää. 4. jakso. Sanotaanko, että tämä on jakso 4-3 kopla. Koska tässä on 3 peliä sen takia, että näistä ei ole paljon kerrottavaa. Mutta ensimmäisenä pelinä meillä My Name is Mayo, mikä on kirjaustavinen saatanan Google-klikkeri. Mutta tää tulee olemaan tosi lyhyt kohta tää My Name is Mayo. Mut siis tää on mä kirjaimellisesti oon ostanut tää joskus vittu jollain 70 sentillä, vai mitäköhän helvettiä tää maksoi. Ihan helvetin vähän kuitenkin. Että läpäällä, että no ostetaan pois kun mä oon kuullut, että tää vetää jossain 10 minuutissa läpi. No, niitä vetikin, tai siis. No siis onhan tässä story kanssa heittomerkeissä. Kun kahtoo tänne. Mutta hankin sitten tästä huvikseen platina. Ja yllättäen kun tää on clicker-peli, niin eipä oo mikään hirmu vaikea. Naputit tätä 40 minuuttia, niin saat se platinan tästä tai vastaavaa. Sen enempää mulla tästä ei ole sanottavaa, niin ehkä hyppäämään seuraavaan peliin. Save room. Mä tässä jossain asetuksessa. Oh. Näin. Kuulette varmaan äsken mitä pelataan. Saatana kun jos täryy-kalvot. Mutta joo. Pelinä on Save Room. Tää oli tämmönen tosi yksinkertainen. Pientä aivopähkinä, minkä kanssa pelasi jossain tunnissa läpi. Eipä ei mikään hankala. Ja tästä huomaa erittäin hyvin, että tässä on vähän otettu ehkä jonkunlaista osviittaa tosta. Vittu, eihän se mahuta. Otettu osviittaa alkuperäisestä Resident Evil 4. Tää on ihan saman näköinen tää layoutti melkein siinä. Ja kyllä, olemme viimeisen pelin parissa, joka on Sky Hill, mikä on tuttu varsinkin mun jostain vanhemmista videoista. Tää sitten olikin vähän hankalampi. Kyllä mä tiedän miten pelit on. Niin sinällään tää oli helppo ja tätä jakso pelata kyllä. Mutta oli mulla kesti joku puoli vuotta vai kauemminkin, että mä pystyin pelaamaan tämän pelin läpi.
koska tää oli vaan yksinkertaisesti... Kun tässä on... Tässä on niin helvetin iso tuo RNG, että se on ihan vaan RNGstä kiinni, että onnistut sä vai et. Niinku viimeinenkin tehtävä oli, että silloin huomaat, mulla on jotkut tallennukset tässä, mutta nää ei oo... Mulla ei oo kaikkia... Älä vittu, pärise korvaa sattuu. Siis se trofi, mikä sitten kusi mulla kunnolla, että ne oli yksinkertaisesti pelaa peli hankalimmalla läpi, koska RNG on niin perkeleen iso, että ei oo niinku... Et se on niin sanotusti herran haltuun, että pystyykö... Tähän justiin kuluu se joku 160 tuntia vai mitenköhän paljon mulla on kulunut tähän, että mä sain tän platinalle. Tää jakso on nyt vähän tämmönen tuppisu tyylinen ja niin edespäin, koska nää myöskin on nää pelit tässä tällaisia, että kun ne on mitenkään tarinavetosia tai mitään, mutta ei voi mitään. Edetään kaikki mahdollinen mitä löytyy. Ja eipä tässä oikeastaan mitään muuta. Kiitos kun katsotte ja nähdään seuraavassa videossa.